Ja tervetuloa kanavalle. Tänään syötän ryynimakkara. Siitä syystä, että ei ollut kaupassa musta makkara. Ainakin meillä on toi S-Marketti siinä vieressä. Tai ei se nyt ihan vieressä ole, mutta kuitenkin kotimatkalla on S-Marketti. Ja se on, kävin katsomassa, ei ollut. Myös kävin katsomassa Lidlissä, ei ollut musta makkara. Löytyis kyllä ryynimakkara. Itse ryynimakkara on mun mielestä aika lähellä sama kuin musta makkara. Ja mistä syystä syötän sitä, niin kuin mä haluan syötä sitä ryynimakkara tai musta makkara, on just se, että mulla on tulossa kisat. Tai semmonen, niin kuin, joo, on pikkuinen kisa, siis syömisjuttu. Pitäis syötä 2 kiloa musta makkaraa ja sitä mahdollisimman nopeasti. Se tapahtuu, olisiko se ollut 13 päivää, mun mielestä olisi 13 päivää. Ja Tampere torilla, joskin jossain siellä on joku kioski ja kuka tarjoaa niin musta makkarat. Alun perin oli puhetta, että syötän 3 kiloa, ja, mutta sitten äkki sanoit, että syötän 2 kiloa ja mä en tiedä, tuleeko se 3 kiloa tai 2 kiloa. Todennäköisesti se 2 kiloa, koska toiset vastuut, tai sitten sinne tulee niinku mun lisäksi yksi tyttö, kuka oli kans siinä viimeksi, kun käytin Tampereella kätämäärin kisoissa, siellä oli toi kaurakuurokisa. Toi tyttö osallistui ihan niinku, tuli vaan sinne, ei ollut koskaan mitään tietoja siitä syömisjutuista. Ja tuli vaan kokeilemaan ja näytös pojille malli. Että se söi niinku aika nopeasti ja aika hyvin mun mielestä. Että sen, hän on tulossa, me tullaan tästä Turusta hänen kanssa. Ja sitten se on kuulemma joku iso jätkä vielä. Ja voi olla, että siinä tulee vieläkin. Mutta pitää mun hiukan testata. Täällä on ryynimakkara 1,2 kiloa. Ja ensi kerran ehkä kokeillaan siellä 2 kiloa. Mutta tällä hetkellä kokeillaan 1,2 kiloa. Katsotaan, miten paljon pitää juota vettä. Katsotaan sun kissakarvojakin vielä. No niin. Eikö se ryynimakkara ja mustamakkara eroa vaan siinä, että musta makkara pistetään vertä. Mun mielestä. Itse asiassa mun mielestä musta makkara maistuu vähän paremmalta kuin ryynimakkara. No. Yleensä jos maistuu enemmän, niin sitä on kans helpompi syötä. Katsotaan. Mitä? Joo, se on hyvä. Niin, kelpaa syötä. Siinä paketissa ei ollut mitään ohjeita, että mitä pitäisi sitä ryynimakkara paistaa. Niin mä pistin sen vaan pannun päälle. Ja vähän niinku tuntuman mukana. Vähän toispuolelta, vähän toispuolelta. Katsotaan miten menee. Mä yritän ottaa niinku taas sen semmoisen niinku monsterukko joskus sanoisi, että 1 kilo ja 3 minuuttia. Täällä on 1,2 kiloa. 3,5 minuuttia ehkä sitten. Olisi semmoinen hyvä aika. Katsotaan, miten menee. Pistetään kello päälle ja ruvetaan syömään. 3, 2, 1. Thank you.
Näin se meni. Yllättävän vaikea syötään. Sen kun syötät ensimmäisen haukkat sitä, tuntuu, että tää menee ihan helposti. Koska se sisällä on semmoista, mä en tiedä mitäs suomeksi on, mutta tuntuu, että aika helppo niellä. Mutta se kalvo, tai se suoli, on se ihan oikea suoli todennäköisesti. Se suoli, se on semmoinen niinku, sitä ei niinku uskalla niellä. Se jää niinku kiinni tähän kurkkuun. Ja tietysti siellä loppuvaiheessa rupesi tulemaan toi makuväsymys kanssa. Että se 2 kiloa tulisi olemaan aika tiukkana sen makuväsymyksen takia. Mutta musta makkara on pikkasen eri makuinen. Kapasiteetti on aina yli 3 litraa. Sen voi sanoa nyt. Että en ole nyt kauhean paljon mitä kapasiteettia kyllä treenannut. Mutta näköjään. Tässä on litra, tässä on vähän yli litra. 1,2 kiloa makkara. No, yli 3 litraa sen silti. Ja kyllä mahtuisi pikkasen vielä. Mutta joo. Loppu oli kyllä vaikea. Tuli makuväsymys ja niinku vähän leukakin rupes väsymään. Ja myös se suoli. Sitä on niinku vaikea pureskella. Ja ei pysty nielämään isoja paloja. Mutta tomatti meni tän kertaa. Katsot mitä ensi kerran syötään. Mutta ei mitään, pistäkää meidän kaikkien kanavat tilaukseen ja meillä on Master Ukon kanssa myös toi Paksut Possut Tubetta kanava. Tehdään siinä 2 videota ja pistäkää sekin tilaukseen, jos tykkäätte. Teskistä löytät sen linkki sinne ja ei mitään muuta kuin hyvää illan jatko kaikille ja se on moro.